Moikka! Tällä videolla me esitellään meidän koti. Tervetuloa kattoon! Esitellään siis meidän kaikki 3 kerrosta, mukaan lukien mun henkilökohtainen lemppari, eli alakerta. Aloitetaan nyt tästä keskikerroksesta, eli kun tänne tullaan sisälle, niin tullaan tähän keskikerrokseen. Toki tuolta alhaalta pääsee myös toista kautta tuleen. Tästä eteisestä meillä löytyy naulakko ja on vähän kaappitilaa. Hei! Oli pakko laittaa tää mikki tänne lippikseen kiinni, koska Tintti nappasi sen koko ajan tästä mun paidasta. Jatketaan. Eli tästä eteisestä meillä löytyy vähän kaappitilaa. Nää on toki aika täynnä kaiken näköistä roinaa. Sitten on takkeja ja sitten on näitä kaikkia kierrätyslaatikoita, muovipullo, lehdet ja pahvi. Joo, mitä heiluttelet? Tässä toisella puolella meillä on tämmösiä lokeroita, tämmösiä kaappeja sekä tämmönen loota, mihinkä heittää avaimet. Ja sitten tabletti, mistä pystyy ohjailemaan meidän kotia ja valoja esimerkiksi. Täällä suurin osa valoistahan on tommosia älyvaloja, eli ne toimii oikeastaan automaattisesti, ettei niitä tarvii oikeastaan laittaa päälle eikä pois. Täällä on vähän siellä sun täällä noita liiketunnistimia, niin noi valot menee sitten sitä mukaan päälle ja pois, kun täällä liikuskelee ympäriinsä. Sitten heti eteisestä kun tullaan, niin löytyykin meidän keittiö. Tämmönen. Tää on edellisten asukkaiden toimesta rempattu. Kaikki muut oli hyvät, paitsi tämä uuni- ja liesiyhdistelmä, niin tää me ostettiin uusi, koska haluttiin tämmönen induktioliesi. Tässä oli semmonen tavallinen vanhanaikainen semmonen, mikä lämpiää tosi hitaasti, niin haluttiin induktioliesi, niin vaihdettiin sitten toi koko höskä tohon. Ja kaiken näköisiä koneitahan täällä on, ehkä jopa vähän liikaakin. Täältä löytyy leivänpähdin, kahvinkeitin, airfryeri, mikro ja vielä tossa kulman takana, ette nyt näe siitä, no mäpä näytän, kaikki ei edes mahu tohon keittiön puolelle varsinaisesti, niin täällä on SodaStream sekä riisinkeitin. Eikä siinäkään vielä kaikki, koska täällä yläkaapeissa on piilotettuna voileipägrilli, Ninja Creamin jäätelökone ja sitten blenderi. Eli kaiken näköisiä vempaimia on, vähän ehkä liikaakin. Käydään hakemaan Tintille toi kantoreppuni. No niin, nyt on vähän helpompi jatkaa, ei tarvitse Tinttiä kantaa täällä menee. Mikähän me jäätiin? Sanottakoon tästä keittiöstä vielä sen verran, että tää on kiva tässä, kun on tavallaan tää välikkö, niin on vähän niinku yhteydessä sitten tähän ruokapöytään ja tohon olohuoneeseen, että jos tuo tekee ruokaa, niin ei tavallaan ole niinku ihan eri huoneessa. Joo. Alkaisiko se keittiö nyt olla ehkä siinä? Tästä eteisestä ja keittiöstä tullaan sitten tähän meidän olohuoneeseen. Ja tähän, miksikä tätä nyt sanois, missä on tää ruokapöytä. Tää pöytä meillä oli ennen tässä toistepäin, mutta sitten tonne oli aina vähän hankala päästä tänne seinän puolelle istuun, koska tää väli jäi kuitenkin sen verran ahtaaksi näiden portaiden takia. Tässä ei ole niinku ihan liikaa tilaa. Mutta ajateltiin, että tää on nyt kuitenkin parempi näin päin, että enemmän tässä on niinku tilaa, kun tää pöytä on näin päin tässä. Ja tässä kohtaa muuten semmonen pieni disclaimeri. Jos ihmettelette tätä aika siistin näköistä täällä, niin joo, on. Mutta ei ole todellakaan aina. Mä oon koko eilisen päivän täällä siivonnut, että mä sain tästä tämmösen järkevän näköisen, niin tää on aika kaukana totuudesta, minkä näköistä täällä yleensä on. Ja nytkin täällä saattaa olla vähän pientä sotkua siellä sun täällä, mutta suhteellisen siisti kuitenkin. Joo. Täällä olohuoneen nurkassa meillä on tämmönen pieni koppa ja tämmönen niinku nurkkaus noita Tintin leluja varten. Ja sitten meillä on tietty sohva. Tää on kyllä tässä keskikerroksessa kiva, kun tää tyyli on täällä niin sama, että on tätä puuta ja mustaa. Ja sitten nämä on kaikki vehkeet samaa sarjaa, nämä on muistaakseni Vekestä, niin nämä kaapit TV-taso ja sitten tää pöytä, sohvapöytä. Tännehän me on remontoitu, niin tää seinä oikeastaan kokonaan, tää on maalattu ja sitten tässä on tätä, miksikä ikinä tätä nyt sanotaankaan, tätä levyä, niin se sopii kivasti tähän väriteemaan. Ja minähän en ole juurikaan näitä sisustusjuttuja täällä päättänyt, mutta kunhan nyt tässä esittelen niitä. Tää oli täällä vähän hankala, kun piti Tinttiä varten saada nämä portit tähän portaikkoon. Niitä myydään normaalisti, kaikki on semmosia, että ne menee karmista suoraan karmiin, mutta tää on vähän hankala, kun tää on tämmönen epäsymmetrinen tavallaan. Piltemasta löytyi tämmönen kätevä rullattava portti. Se kun laitetaan tonne ja sitten tosta napautetaan lukkoon, niin
ei pääse ainakaan niin helposti tonne portaikkoon. Ja kun se on lukossa, niin se kyllä pysyy tuolla. Semmonen vinkki kaikille, jos on hankalat paikat saada tommosia portteja, niin Buildemasta saa noita. Ei tunnu mieleen mitään muuta ihmeempiä tästä keskikerroksesta, niin mennään seuraavaksi sit vaikka tonne ylös. Täältä portaikosta kun tullaan, niin tänne vasemmalle puolelle aukeakin sitten tää Tintin huone. Täällä kulmassa on tämmönen laatikosto, jossa on vaatteita. Sitten on Tintin oma keittiö ja vähän lisää kaikkea säilytystilaa täällä. Mymmelin tuoma jättin alle. Ja sitten Tintin tämänhetkinen lemppari, eli tää pallomeri. Tää on nyt selkeästi täällä huoneessa lempi. Täytyisi tohon keittiöön vähän ostaa kaikkia lisää vermeitä, kun se on aika yksinkertainen. Ei ole vielä muita leluja siihen tullut hankittua. Sitten täällä toisella puolella. Tässä kulmassa meillä oli ennen hoitopöytä, mutta sitä ei tullut enää käytettyä pitkään aikaan, niin se on nyt purettu pois. Ja muutenkin kun tää on 3 kerroksessa, niin se vähän meni aina siihen, että sit monesti vaihdettiin vaippa tossa olohuoneen sohvalla. Meillä jäi se hoitopöytä melko vähäiselle käytölle sitten alun jälkeen. Alussa totta kai käytettiin paljon ja tultiin aina siihen vaihtaa, mutta... Ja se hoitopöytähän on itse asiassa nyt täällä nurkassa, eli tämä. Koska tää oli Ikeasta semmonen malli, että tän sai niinku... Se hoitopöydän taso oli tavallaan tässä päällä. Ja nyt sen pystyy vaan ruuvaan pois, niin jäi tommonen hyllykkö siitä jäljelle. Mutta täällä on nyt tää Tintin tämänhetkinen sänky. Mymmelillä on varastossa jo semmonen kunnon prinsessasänky, mutta siihen nyt menee hetken aikaa vielä, että pääsee sinne. Täällä on kans lisää kaappitilaa. Nää on tän talon alkuperäiset kaapit, niin nää on kaikki maalattu. Itse asiassa täällä on koko tää yläkerran, niin lattia on maalattu valkoiseksi. Ja sitten on nää kaikki seinät maalattu ja nää kaapit on maalattu ja vaihdettu kahvat. Tässä suoraan portaikkoon vastapäätä, niin meillä on toinen vessa. Eli toinen vessa on ylhäällä ja toinen on tuolla alhaalla. Aina kun tulee olohuoneen sohvalla tarve lähteä vessaan, niin täytyy mennä joko ylös tai alas. Tuossa keskikerroksessa ei ole vessaa. Tässäpä nyt ei mitään kummosempaa. Tossa on suihku myös, mutta tätä ei ole kyllä tullut juurikaan käytettyä, ehkä kerran tai 2. Joo, mä nyt ehkä lähde sitä sen tarkemmin esittelee. Se on vessa. Ei siinä kummosempia. Täällä Tintihuonetta vastapäätä, niin täällä onkin sitten minun ja Tinnan makkari. Täällä puolella löytyy kans tämmösiä alkuperäisiä kaappeja, samanlaisia mitä tuo Tintihuoneessa. Näihin on kyllä laitettu, no tää on ihan kätsy. Mymmeli jostain löysi tänne tämmöset korit. Nää mahtu tänne aika kivasti, niin sai tänne tavaroita vähän järkevämmin laitettua. Noitten alkuperäisten kaappien lisäksihän sitten täällä on nämä peilikaapit. Nää ostettiin tänne itse maskusta. Näissä meillä on niinku suurin osa vaatteista. Nää on kivat, kun näissä on nämä peiliovet, niin nää tuo lisää tilan tuntua tänne makkariin. Täällä kulmassa vielä Tinnan meikkipöytä ja sitten on tää meidän tämmönen ilmastointijärjestelmä, koska ei ole ilmalämpöpumppua ainakaan vielä hankittu. Katsotaan, nyt se on ollut vähän mietinnässä, mutta ei ole ainakaan vielä lähdetty siihen. Niin ihan hyvin on ainakin tänä kesänä pärjännyt, ei täällä nyt mikään kauhean kuuma on ollut. Ja vaaterekki. Tääkään nyt ei millään hirveällä käytöllä kyllä oo. Joo, semmonen. Hei Siri, sammuta makuuhuoneen valo. Noitahan ei siis oikeasti tarvitse sammutella noita valoja, koska ne sammuu itekseen, kun on muutaman minuutin pois tuolta huoneesta, mutta mä nyt halusin vaan näyttää. Sitten seuraavaksi mennään minun valtakuntaan, eli alakertaan. Ja tänne kun tullaan, niin täällähän meillä on vähän tätä ylimääräistä roinaa. Ja sitten näitä rattaita on hyvä pitää täällä, koska tosta pääsee myös pihalle. Ja täällä ne ei ole eessä. Tuolla keskikerroksessa, kun nämä jossain kohtaa on ollut siinä eteisessä, niin ne on vähän ollut tiellä. Niin on alettu sit säilyttää niitä täällä alhaalla. Täällä kulmassa on tämmönen kaappi, missä on vähän säilytystilaa. Täällä on siis vaan kaiken näköistä rojua, ylimääräistä tavaraa, mitä on pitänyt saada johonkin piiloon. Sitten täällä on tämmönen pöytä ja korkeat tuolit, tähän voi tulla hengailemaan ja jos on saunassa, niin voi tulla istuskeleen. Toki yleensä kyllä mennään tonne pihalle istuskeleen saunasta, mutta kuitenkin. Tässä on nyt pyykit kuivumassa, niin ei kunnolla näy, mutta sohva, ja toi on levitettävä sohva, niin yleensä jos meillä on vieraita kylässä, niin nukkuu täällä alhaalla. Tuossa keskikerroksessa pystyis myös, se on myös levitettävä sohva, mutta täällä saa olla vähän enemmän sitten omassa rauhassa. Sitten meillä on toinen jääkaappi, Coca-Cola jääkaappi.
toi on ihan kätevä, sinne saa juomia, kylmää ja sitten välillä on käynyt semmonenkin tilanne, että toi yläkerran jääkaappi niin täynnä, että ei ole ruokaa mahtunut, niin sitten on tuotu tänne. Siitä saa vähän lisätilaa. Tässä on kans hyvin tilaa, jos tässä nyt ei olisi tätä pyykkitelinettä, niin reenata. Mulla on tämmönen penkki ja täällä on käsipainoa, niin tässä saa ihan hyvä reeninkin kyllä tehtyä. Toki on tässä jäänyt nyt vähän toi reenaaminen vähemmälle, mutta katsotaan, jos sitä vaikka innostus taas. Sitten on tavallaan tää meikäläisen linnoitus tässä. Eli täältä meiltä löytyy tämmönen ajosimulaattori. Tää on kyllä kiva, mutta valitettavasti käynyt vähän sama homma kuin tuon reenaamisen kanssa, että tuntuu, että ei oikein ole aikaa ja en tiedä koska tällä on viimeksi ajellut. On jopa käynyt pari kertaa nyt mielessä, että paljonkohan siitä saisi oikein rahaa kun myis. Käyttäisi johonkin järkevämpää. Sitten kuitenkin tulee tulevaisuudessa taas tilanteita, kun sillä haluaisi ajaa, niin sitten harmittaa, kun se on mennyt myymään pois. Täytyy nyt pohtia. Sitten on tää mun niinku varsinainen tietokonepöytä ja tietokone tässä. Tässä mä tosiaan näitä kaikkia videoita sitten editoin aamuisin, kun Tintti nukkuu. Mutta mennään vielä katsoa, mitä ton oven takana löytyy. Täällä on meidän kylppäri. Tuolla kulmassa toinen vessa sekä sitten on kuivaava pesukone. Tuo kuivausominaisuus on ollut kyllä hyvä noitten Tintin vaatteiden kanssa, niin on saanut suoraan kaappiin laitettua. Mutta tonne pesukoneeseen jää hirveä määrä nukkaa aina kun käyttää kuivausta. Ja sit kun siellä pesee meidän vaatteita, niin ne on ihan täys nukkaa. Mä en tiedä, onko se joku yleinen ongelma näiden kuivaavien pesukoneiden kanssa, mutta se on ainut mikä tässä on niinku ärsyttävä ja huono puoli. Jos on jotain vinkkiä tohon nukkaongelmaan, niin saa laittaa kommentteihin. Täällä meillä on vielä sauna. Tää on nyt toki ihan täynnä Tintin uima-allas ja Tintin kylpytarvikkeet, mutta tuo takakulmassa kuitenkin on tommonen aina valmis kiuas. Eli sen sais sillain, että se olisi aina päällä ja sitten siitä nostais kannen, niin olisi sauna valmis. Mutta ei sitä ole kyllä juurikaan pidetty. Ei sitä varmaan ikinä oikeastaan siis pidetty sillain, että se olisi päällä ollut niin kuin edes yön yli. Kyllä me aina sitten lämmitetään se ihan alusta asti. Ei siinä kuitenkaan niin kauaa kestä. Se on semmonen, mitä tavallinenkin sauna kestää lämmittää, niin ei toi siitä oikein eroa. Me on nyt asuttu täällä reilu vuosi ja on kyllä pääosin tykätty. Pieni miinus tietty noista portaista. Se on vähän ärsyttävää aina silloin tällöin rampata niitä ylös ja alas, mutta ihan hyvää liikuntaa tulee ainakin sit samalla. Jäi varmaan miljoona asiaa kertomatta, mutta jos tuli jotain kysymyksiä, niin laita tonne kommentteihin, mä koitan sitten vastailla parhaani mukaan. Mutta siinäpä se nyt sitten olisi tää meidän koti kellarista kattoon. Laittakaa kommentteihin, mikä oli teidän lempijuttu tässä talossa. Mulla se on tietysti toi alakerta. Jos tykkäsit tästä videosta, niin laita kanava tilaukseen ja kiitos kun katsoit.